kaikille Munimon Disco-Cat ja nyt mä pelaan Geometry Dashia ja nyt mä haluaisin näyttää teille, että mä en oo enää niin huono kuin mä olin joskus. Mulla on vähän uusi ukko ja tullut tämmönen ja tää on tämmönen kylpylamme ja nyt täällä on muutama. Tämä ja tommonen. Niin ja sit mulla on täälläkin on tämmönen. Tämmöstä mä oon ostanut kaikkea. Täältä on vielä niitä auto. Ja semmosia. Itse siis taas tommosia, mut mä ajattelin, että mä en tässä videossa asettanut mitään tavoitteita, että mä läpäisin jonkun tason, mut mä oon päässyt näitä gauntletteita. Sama on päässyt tonne First Raceen asti. Ja tää nyt tän Battle Towniin. Ja mä en oo enää niin nuuvi kuin mä olin joskus. Viimeinen mä olin. Mä ajattelin, että voitais tuoda näitä gauntletteja ja näitä muitakin tasoja, vaikka noita muitakin online-tasoja, mitä löytyy. Mutta aloitetaan tästä. Voi helvetti hei. Fuck. No, tosi valmis päästi aika pitkään. Niin mä voisin vetää tätä Fire Gauntletia tuolla First Raceen, mä oon kohta melkein päässyt tämänkin läpi. Mä oon hyvä tässäkin. No jaha, just. No niin. Mä sain tosiaan tänään ton mun ton pallon tosta noin. Sain Gagechestistä, avasin sen tänään, niin sain sen. Ups. Vähän meni väärin, mutta ihan sama. Mä voisin mennä pelaamaan nyt. Niin joo, mä voisin kertoa teille vähän jutun täältäkin vielä, että The Challenge mä oon vetänyt läpi. Ja sit mä oon päässyt tänne. Näistä mä en vielä sano mitään. Nyt on pelaamaan ja mennään pelaamaan tätä Lightning Rodia, tätä maailman helpoa vedenmenoa. Mä oon aika... Mä tiedän ihan secret rating tästä tasosta. Mutta siihen, kun mä pääsen 88%, se kuolee. Se on semmonen secret rating, mikä niinku ei toimi. Se on semmonen löytyy secret rating, missä siinä kuolee.
voin näyttää sen teille. No, nyt mä menin sen hyvin. En hyvä aikaisemmin. No, näytän ihan normaalisti. Ups. Mä voin näyttää sen secret rate, jos mä tosusin taas siihen. Ups. Mä näytän sen yhden yhkouksen. Mä koitan katsoa, jos mä saan tässä mukaan näytän. Ups. En mä ottaa sitä enää niin hyvä. Mä koitan näyttää teille se secret rating. Mä oon sen muutaman kerran päässä. Ei, taas mä menin niinku pikkasen liian. No nyt mä pääsen. Tämmönen secret-reitti ja kun pääsen 80% kaikkeelle siihen kohtaan, niin sit mä kuolen. Silti jos mä seuraavana vastaan, niin sit ei pääse enää. Se on kyllä niin. Itku naatiikun loppuun. Naatiikun, niin tähän kuolee. Niin. Nyt kuolee. Mä voisin mennä... noin niin. Katsotaan mitä ton teille. Mä oon näyttänyt Liliitä pitkää aikaa. Voi vittu. Vittu! Taako jotain mun kamaa nyt, mutta en mä vittu. Mitä jos mä poistan tuon skippaan ja liikat vielä mitä sitten? Mä voitan tätäkin nopeasti koittaa. Mitä vittua? Ei pitää kun vaan niinku... Ei, mun pitää... Miten vittu? Miten tosta pääsee? Siinä on joku... En tiedä. En yritä. Mutta vois koittaa vielä tätä Poison tablettia ja koittaa tätä Zip Factory, josta ne sais. Mä voin tätä vielä muutaman kerran sitten video.
Ei saata. No koita vielä kerran tätä numeroa tätä lopettaa. No niin. Mitä No, mä todella lopettaa tämän videon tähän. Kiitos jos katsoit videon ja muista jättää tykkäys. Se olisi mukava katsoa. Hey guys, what's going on?